Tampereen nimeltä tunnetut polut. Kurasuora, nimensä mukainen. Suora polku, keskimäärin pelkkää kuraa. Toivottavasti nyt vähän kuivempi. Jos mun mielipidettä kysytään, tällä polulla ei ole mitään hyvää ominaisuutta. Lukuun ottamatta se, että se vie näppärästi Niihamasta kohti Linnanmaata. Nythän tälle polulle on tullut kilpailija, kurasuora oikaisu. Ja siitä onkin sitten tullut ajettua. Se on vähän korkea tälle pyörälle. Tästä lähtee kurasuora oikaisu. Ajetaan sieltä toinen päivä. Ja suoraan sinne kurasuoralle. Suoraltahan se näyttää. Löytääkö juurakkoa tai kuraa? Monesti tää ojakin on vielä niin täynnä vettä, ettei sitä pääse, mutta tänään ei oo sitä ongelmaa. Tänään itse asiassa toi kurakin on yllättävän vähäistä. No, mutta kyllä sitä on. Kunhan talvi tulee, niin täytyisi jäätyä ja sit lumi vielä tasoittaa. Mutta suora tää on vielä silloinkin. Ei mitään jännää ajettavaa. Mutta tätä pitkin pääsee talvella siirtymään hyvin paikasta toiseen. Kesällä suosittelen valittamaan ennemmin noin kurasuora oikaisupolut. Siellä on kaksi vaihtoehtoista linjaa, jotka on molemmat ihan kohtuun mielenkiintoisia ajaa. Niissä ainakin vähemmän kuraa. Semisliksi takarengas. Riitti alkuvauhti. Mutta nyt noin maahan tippuneet lehdet tarttuu sitten renkaaseen. Tää video ei tuu nyt vaihtoehtoisia kuvakulmia. Pahoittelen. Ei huvita laittaa kenkää maahan. Se on tietysti huono tekosyy maasta pyöräilijälle. Näin päästään kurasuoran loppuun. Risteys vasemmalle, hermeettinen juurakko, Alasjärven ranta. Oikealle, no se menee sinne suikaleiden päähän, polkkentän taakse. Se lienee tällä kertaa sopivampi vaihtoehto. Aikataulupaineellakin on. Se oli tämän päivän jakso Tampereen nimettyjä polkuja. Jos mun sarjasta puuttuu vielä nimellä tunnettuja polkuja, pistä kommenttia tuohon videoon, jos multa puuttuu vielä jotain nimettyjä polkuja. Selitteissä on lista jo nähdyistä ja niistä, jotka on vielä tulossa tähän sarjaan.